Oleksä olevas James Bond? Sanoin en mä tiedä, mut jotain samaa meis on. Tää ei tuu poistuu täältä koskaan. Diamantit on ikuisia. Ja mä lupaan pysyä aitona ja aina rokkaa koskaan. Diamantit on ikuisia. Diamantit on ikuisia. Täällä jälleen, 5 platta kultaa perän jälkeen. Kutsu kultasormes, kuka mukaan vetää tälleen? Juristit, lääkärit, tohtorit, no. Tää on Casino Royale eikä mikään konttorishow. Viikatten mies panoksia tuonella saa korottaa. Vai koperon varvyökel kuolemassa odottaa. Rusetti suoraan, rakastan elää reunalla. Panna ja Julia samalla mennä keulalla. Kaata vodka Martinei, kaaha Aston Martinei. Liiga, momentumi vaan on valmiis meil. Mun lähtee tänään Rich Carltonista ottaa huoneen. Mulla on kiire elää vaikka huominen ei koskaan kuole. Satan herran Miamissa rulla illalla damissa.